Ja sitten jos en mä ihan väärin ohjelmaa lukenut, niin meille pitäisi olla esiintymiskouluttaja Niina Sainius seuraavaksi täällä lavalla. Tuleeko se nyt? Nyt tulee nyt sitten palautetta. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up No niin, in the vaikka vähän taukojumppaa tässä kohtaa. air. Put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your Hyvä hands up in meininki. the air. Put your Ja hands sit oikein näin! put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your Hyvä, hyvä! Iso haara asentoon! hands up in the air, put your hands up in the air. Woo! Kamera laulaa. Nyt olisi valokuvaajalle aika hyvä matkua! Kyllä. Jaksaa! Jaksaa! Sitten vähän taputusta, aivot saa vähän virkeyttä. No niin. No niin. Hei, seiskaa vähän aikaa vielä. 2,5 minuuttia tämmöisessä Justina-asennossa nostaa teidän testosteronitasoa. Mikä tarkoittaa, että meistä tulee aivan superrohkeita. Ja kortisolitaso tulee taas silleen, niin kuin minä istuin tossa. Elikkä, et sit kun haluatte nuukahtaa hyvin pieneksi sinne pöydän alle, mutta seiskaa vähän. Joo, tämä asento ottaa haltuun tänään kaikki. Joku tuossa tauolla jo kysyikin, että voisiko olla vähän taukojumppaa, niin tässä se nyt sitten tuli ihan pyytämättä ja yllätyksenä. Mutta hei, mun on ihan pakko kysyä sulta, että voiko mä vaihtaa alaa, voiko mä ruveta juontajaksi? Tämän päiväisen perusteella. No käy mun luona ensin. Niin mä annan parit jutut sulle. Pari pikku juttua. Älä pahastu, Joo, mutta ei. tää on mun business. Joo. Aivan. Me saadaan lisää kukoistusta, kun me hyödynnetään esimerkiksi näitä tänään teille jakamia oppeja, että sit niistä saa lisää sitä bling-blingiä. Et jos on hyvä, voi aina olla parempi. Jos on parempi hyvä, niin voi olla timantti. Eli aina voi petrata. Aivan loistavaa. Kiitoksia Niinalle. Lava, ole hyvä. Älkää vielä istuko! Hei! Täälläks se oli? Oliko se tää? Kato, ei pysty. Kuulkaa, siinä on kaveri. Kattokaa sitä selän takana olevaa kaveria ja kertokaa, mille teidän sydän roihuaa työssä, työaikana. NYT, hep! Kiitos. Okei. Sitten kertokaa sille toiselle kaverille niin, että teidän kädet on rintojen yläpuolella. Käyttäkää molempia käsiä ja kertokaa vielä suurempi roihu. Noniin, anti mennä. Voi nostaa pään yläpuolellekin. Ai, mikä roihu. Yes. All right, nyt näyttää jo paljon paremmalta. Kiitos roihuista. 37 minuuttia aikaa kertoa teille, miksi te teitte juuri noin. Nyt voitte istua, jos haluatte, mutta istuminen tappaa, vai miten se oli? Jotenka saa kyllä seistakin. Mun sydän roihuaa sille, että mä saisin kaikki suomalaiset loistamaan, kukoistamaan, aina kun te pääsette kertomaan teidän mielipiteet, aina kun te pääsette estraadille, olipa se pieni tai suuri. Mä niin toivoisin, ettei kukaan teistä esiintys, vaan te tulisitte tänne ja olisitte omia itseänne. Roihuaisitte siitä asiasta, mitä kerrotte. Mun mielestä, jos Helena täällä sanoo, että ainut syy, miksi sen tapahtumaa järjestetään, on se sydämen osuman sait, niin ainut asia, kun sä päästät suustasi jotakin toisten ihmisten edessä, pääset puhumaan, siis mieletön kunnioitus, näin monen ihmisen edessä pääsen puhumaan,
on se, että puhuja aiheuttaa reaktion. Totta kai paljon kivempi, jos se reaktio on niin kuin etukäteen suunnitelmien mukainen reaktio. Mutta jos ei mun sydän roihua, ei kipinät voi sinkoilla, eikä liekki syttyä. Kun mä pääsen puhumaan, kun sinä pääset nyt seuraavana päivänä seuraavan kerran puhumaan, mieti, mitä tapahtuu just sen jälkeen, kun sä tuut pois estraadilta. Jotain on pitänyt muuttua. Uudet oivallukset, eiks vaan? Ei riitä. Uudet oivallukset, jotka kerrotaan kaverille, voisi olla paljon parempi juttu. Eli please, tee mulle palvelus. Lähde mukaan tähän mun roihuun. Vie joku vinkki kaverille, joka ei päässyt tänne. Auta häntä olemaan kukoistavampi, aidompi oma itsensä estraadilla. Sillä täällä näytteleminen on näyttelijöiden hommaa, laulajien hommaa, niiden, jotka tarvii vakuuttaa meidät jonakin saadakseen jotain suurta hurmioa. No okei, me mennään Amerikan presidentteihinkin, tai kokeilaisin vielä, että heilläkin semmoinen tavoite on, mutta tämä sydänroihu on tässä sen takia, että toivoisin, että olipa kyse mistä tahansa asiasta, pysähtyisit hetkeksi ja miettisit, että miksi juuri sinä olet niin oikeutettu, että saat kertoa siitä. Silloin sä tiedät, että sillä on merkitystä, että sinä saat puhua. Ja silloin sä pystyt avaamaan rintakehän, nostamaan käsiä tähän asiantuntijatelevisiotasoon ja viemään sitä viestiä paljon pontevammin eteenpäin. Mä oon tavannut noin 25 000 suomalaista, suurin osa videokameran kautta, siis videoiden heidän esityksiään. Ja voi joku mitä innovaatioita täällä on. Ihan mahtavaa osaamista, mutta voi kun sen näkisi. Sen kyllä kuulee, ja jos on tosi hyvä lukemaan kalvoja nopeasti, niin sen voi lukea. Mutta aika harvoin sen saa tuntea. Ja se on se, mikä on mun missio, mille mun sydän roihuaa. Tsädää, klassista. Jos painaa play-nappia, niin sivu ei vaihdu. Ei se mitään, kyllä mä tälläkin pärjään koko esityksen. Noniin, joo, vaihtu. Mun mielestä vaikuttaminen ja vaikuttava esiintyminen jakautuu 3 osaan. Eli se on se mielikuva, mikä tulee ihmisestä, kun hän nousee ammattinsa vuoksi estraadille. Eli mikä se luukki on oikeastaan, miten hän asiansa takana seisoo, mitä mielikuvia mulle tästä henkilöstä herää saman tien. No jos ajatellaan sitä Yhdysvaltain presidenttiä Obamaa, niin hänellä on yli 40-henkinen verkosto siellä takana miettimässä kravaatin pituutta, etusormen nostoa, sitä, että missä tasossa rupeaa harmaantumaan herrashenkilön hiukset. Hassu homma on se, että Donald Trumpin tällainen puhkipalanut blondattu tukka muuttukin yllättäen harmaaksi. Eiks vaan? On meinaan tutkittu, että jos sivulla on harmaata, niin vakuuttavuutta saadaan enemmän ja äänestysprosentti nousee. Hyvin tehty. Onneksi vaihto kampaajaa. Askelmerkit estraadilla. Eli se tekniikka, täällä voi tehdä itsensä olon hirmu helpoksi, kun tietää ihan niin kuin perusjutut. Miten estraadille tullaan, miten täällä kannattaa seistä, miten kannattaa katsoa ihmisiin. Mä haluan deletoida teiltä ajatuksen, että katso takaseinää tai katso ihmisiä keskelle kulmia. Hei, minkä takia? Ihmiset on tosi mielenkiintoisia. Kyllä niitä kannattaa katsella. Ne on tullut sua kuuntelemaan. Siksi mä haluaisinkin poistaa teiltä yhden ajatuksen. Jos te ette enää koskaan esiinny, vaan olette täällä aitoja omia itseänne, niin mitäs jos teillä ei koskaan olisi myöskään yleisöä? Koska, jos nyt äkkiseltään tullaan tutuiksi, niin ketä täällä on? Kuka siinä on? Hanna. Sieltä. Tuula. Ulla. Onko Tuulaa täällä? Ullaa löytyy. Olisiko joku Pirkko paikalla? Birgitta, no ihan sopii hänkin, juu. Eli ei kuulu vielä mitään yleisöä. Nimittäin, jos me ruvetaan puhumaan yleisölle, niin me ei oikeastaan kosketeta ketään. Nyt teitä on täällä aika monta. Ja mun tehtävä tämän 31 minuutin aikana on kohdata niin monta teistä kuin ikinä mahdollista.
Ja nyt kun mä katson sinne, siellä on aivan mahtava rokkitukka oranssia. Eikö se ole tosi siisti? Sovit näihin kukkiin hyvin ottaa selfie. Niin jos mä katson sua, niin hyvin suuri todennäköisyys on, että ellen olisi sanonut, että siinä muutama sun ympärillä kokee myös tulleensa huomatuksi. Ja sehän se minun tehtävä, niin kuin teidänkin jokaisessa vaikuttamistilanteessa, on antaa sille henkilölle, johon sä haluat sen reaktion niin kuin heräävän, niin tunnelma, että sä oot tullut kuulluksi, nähdyksi, olet merkityksellinen, kiitos, että kuuntelet sanomaani. Ilman sitä ei tapahdu sydänroihua, ei kipinöitä, eikä muutosta. Sitten on näitä ihania primitiivisia reaktioita, jotka vaikuttaa, halutaan me tai ei. Ja me voidaan hyödyntää niitä, tai sitten ne voi käydä meitä vastaan. Ja nyt yksi primitiivinen reaktiotesti. Oletteko reaktiivisia tänään? Katsokaa viereistä henkilöä silmiin ihan rauhassa ja nostakaa hitaasti kulmia ylöspäin. Katsokaa mitä tapahtuu. Tapahtuuko mitä? Jos hyvin nimittäin käy, niin se toinen henkilö näyttää, että se olisi sinusta kiinnostunut. Ja se ei välttämättä pidä paikkaansa. Mutta hän aiheuttaa sulle primitiivisen reaktion, että voilaa, miten kiinnostava tyyppi oletkaan. Vain sillä, että sinä harjoittelet nostamaan kulmia hiukka ylöspäin. Tämä auttaa muuten silloin, kun olet tosi väsynyt ja nuutunut ja potuttaa, eikä sitä imua löydy millään. Niin aina kun näet työkaveri, niin tsemppaa häntä vähän. Ai, kun hyvä työkaveri. Ai sä valitat siellä kahvihuoneessa. No elää huoli. Kato mun kulmia, se tarttuu. Eli me voidaan ottaa niitä hyötykäyttöön. Jos me ollaan estraadilla puhumassa, tunteeko kukaan täällä näitä herrashenkilöitä? Eikä täällä ole vaimoja paikalla. Kerran kävi niin, että oli vaimon paras ystävä, niin oli paha. Mutta sanonpa vaan, että täällä näin on Jarmo Riski, erittäin kokenut mahtava hiihtovalmentaja. Sitten siellä on Reijo Jylhä, puolet vanhempia, puolet kokeneempia maajoukkuetta taitaa nyt valmentaa. Tuomas Sammelvuo, lentopallomaajoukkueen päävalmentaja. Ja sitten Lentopalloliiton sen aikainen huippu-urheilupäällikkö Paananen, mahtoko olla Antti. Ja he piti tällä lailla niin huipulle ja huipulla seminaarin päätöspaneelikeskustelua. Yli 65 puoliammattilaisena urheiluvalmennusta tekevää miestä, suomalaista miestä, tuli hakemaan inspiraatiota tähän omaan työhönsä. Kuinka päästään huipulle? Ja näin kävi. Tunnelma oli katossa. Kysymyksiä tulvi suunnattomasti. Se on totta, ei auttanut. Ei todellakaan. Eli se ei riitä, että sä oot fantastisesta firmasta ja markkinointi on oikeanlaisen logon värin löytänyt. Ei riitä se, että sulle on annettu ihan mieletön titteli. Ei riitä edes se, että on pyydetty puhumaan tämmöisen aivan älyttömän hienoa uuteen hotellin mikä ihme kongressikeskus tämä onkaan. Ei kuulkaa riitä siihen, että minun ammattitaito tulisi teille esille. Se on minun tehtävä. Se on sinun tehtävä, kun nouset estraadille. Sun on otettava vastuu sun omasta kehonkielestä, koska se tarttuu. Ootteko nähnyt suomalaisia yleisöjä noin niin kuin tästä vinkkelistä? Ne on todella inspiroivia. Niissä on ihan mielettömästi energiaa. Vai mitä, Helena? Oliko hirveä energia? No sulla oli ja se tarttu, mutta saattoi olla, että jossain vaiheessa joku lähti menemään jonkun esityksen aikana vähän alaviistoon. Mulla se tapahtui silloin, kun oli niin paljon tekstiä tuolla, että mielenkiintoinen asia tässä meinas hävitä niiden tekstien väliin. Eli kun sä oot vaikuttamassa, mieti, minkä tunteen haluat tarttuvan, millä lailla haluat kuorruttaa sun sanasi, koska siis ammattilainen tietää, miten ne sanat sanotaan, tai millä lailla mä haluaisin, että ihmiset lähtis miettimään näitä asioita. Esimerkiksi minä haluaisin, että te ottaisitte puolet tästä asiasta tosi tosissaan.
ja puolet naurai sitten, että voi vitsi, näinhän se on. Ja ehkä mä katson peilistä niin kuin ihan todellisen minän, enkä ainoastaan sitä, missä mä hymyilen. Tiedättekö sen tunteen, kun aamulla katsoo peiliin ja on sille, ei juman kautta. Kahvikuppi, hampaat, hiukset. Se ei ole totta. Päivän aikana niin tosi paljon pitää nostaa kulmia ja tsempata, että se pysyy todellisena. Se ikiaikainen tutkimus, jota kaikki mahdolliset kirjat ja oppikirjat ja romaanit ja naistenlehdet esittää, on tämä, että ei ne sanat missään tunnu, jos ei kehonkieli ole siellä mukana. Ja voitte uskoa, miten surullisia, valitettavasti aika usein mieshenkilöitä, mutta on naisiakin, mutta miehiä mulla on ollut tämmöisiä konsernijohtajia, jotka on pitäneet mulle sitten tämmöisen puheen siinä, että videolle, että kun he haluavat olla parempia esiintyjä, että rakkaat työtoverit, todella ihana, kun olette näin sankoin joukon tulleet tänne ja meillä oli aivan mielettömän hyvä vuosi tuossa ja tuloksetkin kohta nähdään ja näin. Ja kun tätä menee 40 minuuttia, niin mikä inspiraation määrä siellä kuulijoissa on? Kyllä on kiitollinen olo, kun toimitusjohtaja puhuu. Ja sitten kun heille antaa parit vinkit, että hei, mitäs jos se jatsmies sisälläsi pääsisi estradille? Entäs jos se isoisä toisi sen lämmön siihen? Mitäs jos se puntilla käyvä rokkari, se jolla on niinku habaa, mitäs jos se vähän liikkuisi siinä ja liikuttaisi käsiä? Ja sitten kun katsotaan se esitys, ihana. Siellä tulee kyyneltä silmää aika monella. Eli se, että jos minäkin ottaisin loppuajaksi vaikka tällaisen äänensävyn. Tai sitten toisaalta, kun mä haluan olla semmoinen iloinen kouluttaja, niin jos mä lähtisin tällä lailla. Toisaalta poliitikkona uskon, että vakuuttaisin teidät mahdollisimman matalalla äänellä. Eli me voidaan vaikuttaa sillä, miten me puhutaan, hyvin helposti. Mikäs meidän naisten yksi pieni haaste on tämmöisissä tukalissa paikoissa, puhumisessa? Anteeksi? Kimittäminen, se on ihan totta, mutta siihen kimitykseen liittyy yksi toinenkin juttu. Hihittäminen, nopeus. Joo, ei paljon hihitytä, jos on tukalat paikat, mutta siis oikeasti. Me naiset lähdetään selittämään ihan älyttömän nopeasti hirveästi kaikkia asioita, koska meidän pitää kertoa kaikki, ettei vaan jää niinku epäselväksi kellekään, ettenkö tietäisi tästä asiasta kaiken mahdollisen. Ja mitä tekee mies helposti? Siis minä yleistän nyt anteeksi vaan aika radikaalisti. Mitä tekee mies? No lakkaa kyllä kuuntelemasta. Mutta jos tulee tänne puhumaan jostain asiasta, niin hyvin on selkeä sanane. Siellähän se on lukkeekin. Aika upeasti miehet osaa kiteyttää ja puhua lyhyesti, siis monet, just silloin kun on tukalin paikka. Ja ainakin minun ex-mies, huomatkaa sana ex, reagoi erittäin vahvasti meidän syvällisiin keskusteluihin sanalla no. Jotenka suosittelen, että koska vaikuttavuutta lisää toteaminen, että asia vaan on näin. Näen tämän asian tällä tavalla. Ja niin meidän kannattaa lyhentää vähintäänkin puoleen se meidän vastaus. Opetella puhumaan asioista niin, että vähemmän on enemmän. Silloin on suurempi mahdollisuus, että se kuulija kuulee ainakin pikkusen sitä, mitä yrität sanoa. Eli selittäminen sotkee. Tämä oli nyt semmoinen Helenalle vinkki, ihan nopeasti. Tätä käytti se saksalainen. Ja sitten tutkimusten mukaan Harvardin Business Schoolissa on tehty tämä, että ihmiset ihan oikeasti mielellään lähtee sun mukaan, nousee, innostuu, kun sulla vaan muistaa olla kämmen ylöspäin. Jos sä haluat ahdistaa kaveria kysymyksellä, niin ei muuta kuin sormea sinne päin. Niin kyllä varmasti ahistuu. Mutta jos sä haluat arvostaa vaikka palaverissa teidän omassa talon sisäisessä, haluat kysyä työkaverin mielipidettä, niin tee näin. Huomaa kulmat. Huomaa etukeno. Alhaalta päin käsi nousee, on avoin, kohdistuu henkilöön. Pistät päätä eteenpäin, nostat kulmat. Myönteinen ylävirittäneisyys kasvoissa. Ja voilà, hän rupeaa puhumaan aivan valtavasti.
sitten vaan nyökytät ja siirrät katseen toisaalle, kun et halua, että hän puhuu enemmän. Tämä on tiedettä. Sanaton viestintä, kehonkieli, se on sitä, mitä muissa maissa opiskellaan peruskoulussa. Oi jospa se päivä koittaisi ja kiitos mahtavat tohtorishenkilöt, jotka on tukemassa mua siinä projektissa, että 1–9 luokkaa. Miettikääpä mitäs ne innovaatiot, miten ne räjähtäisi kansainvälisesti, kun meidän lapset, meidän nuoret argumentois, olisi selkä suorassa, toteaisi asioita, että me ollaan maailman parhaita tässä asiassa. Tuolla mantereen takana kulttuuri tukee aika tavalla enemmän tämmöistä ole suuri, usko unelmiisi, tee asioista totta, puhu kovalla äänellä, mikä muuten lisää vaikuttavuutta. Onneksi on näitä mikrofoneja, josta sitä saa aina lisää tarvittaessa. Niin tuossa presidentin eka väittelyssä niin oli tosi makeeta nähdä, että Trump otti välittömästi pikkutytön syleilyynsä ja huolehti, että kämmen oli päällä päin, että Clinton menee alaviistoon, jos hän painasee sen. Näistä taistellaan. Kuka on suhteessa mediaan se henkilö, jonka kämmen on päällä päin? Mites meillä Suomessa? Ihan kauheata vatkaamista. Mutta tälläkin voi pikkunenkin, kuule naishenkilö saattaa ison karpaasi iskeä polvilleen, kun painaa kättä alaspäin. Se tulee niin nopeeta esille. Ja mun mielestä huvittavaa oli, että kun ne tästä lähti kävelemään, niin Clinton melkein taputteli, eikä kun Trump taputteli Clintonia pyllylle. Mitä teki Clinton? Hän tiesi, että nyt on 1000 taalan paikka. Hänpä teki näin. Ja sitä hän on tehnyt, kuulkaa, muutaman vuoden. Aina kun kamerat käy. Ja miksi? Siksi, että hurmio. Eikö niin tuntuuko, että ollaan tuttuja? Ei olla. Mutta ei huolta, varmaan siinä sun takanakin pari luuli, että mä oon ihan tosi yllättynyt, kun te tulitte. Ja edessäkin. Ja mitä tapahtuu sen jälkeen? Kenet se tuntee? Kuka on sen tuttu? Ja sit tulee fiilis, jipi-ai-jee. Siis tämän Hilarin lähipiiriin pääsee. Ihan tavikset. Äänestänpä häntä. Hyvä tyyppi. Näin pienillä jutuilla saadaan aikaiseksi oikeasti tämmöistä joukkohurmioa, sit kun vaan muistetaan vielä kättä heilauttaa täällä halleluja-osastolla. Tämä myös on vaikuttavuuden ja tämmöisen hurmion nostattamisen yksi ehdottomia elementtejä. Oletteko nähnyt vapaissa seurakunnissa, lähinnä nyt puhun kyllä tuolla Amerikassa ja muualla, niin pastoria, jolla olisi hullaantunut kansa, joka pitäisi käsiä täällä, missä me suomalaiset. Joo, kuinka monella on muuten 2 ylimääräistä kättä, kun nousee estraadille? Yhdellä vaan. Vitsi. Kuinka moni teistä kokee, että mihin ne kädet laitetaan, kun tullaan estraadille? Niin, eikö ole aika jännä, että muutama askel tänne, niin 2 ylimääräistä kättä ilmestyy. Montako kertaa siviilissä, kun vakuutat työkaveria, ystävää, tuntematonta, niin mietit siinä keskustellessa, mihinkä laitan kädet, on vähän huono homma, laitanko eteen taakse sivulle. Antakaa olla. Kädet saa estraadilla olla ihan missä vaan, kunhan ne ei ole pitkä aikaa siellä. Mitä enemmän lukitset itseesi, sitä hyytyneempi se sun viestis on. Koska meissä jokaisessa, myös Clintonissa ja Trumpissa, asuu pieni 3-vuotias, joka osaa tämän homman ihan taidolla. Me vaan hukataan se aikuisena, kunnes me opitaan takaisin pois niistä meidän pinttyneistä ajatusmalleista. Mutta ihanpa tuossa vaan vinkkinä tuolla puolella, niin kattokaapa opettaja täti yhdellä pienellä etusormella yrittää pistää Trumpin kuntoon. Opa nätisti. Ja mitenkä se isäntä sillä katsoo. Onpa ihan järjettömän suuri ero. Ja mitä tekee Trump vähän päästä? Antaa hänen showssaan mahdollisuuden myös Hilarille puhua. Eli ottaa vallan, ottaa sen sanattomasti, tekee sen tosi taidolla. Hilari on opetellut tuommoisen perusilmeen, että enpäs näytä kuinka kiehuu sisällä, olenpa myönteinen, yritän myös lämpöä antaa. Ja mitä hän tekee vielä semmoista, että oikein harmitti hänen puolestaan. Sen saman, mitä me naiset liian usein tehdään. Me puhutaan näin ihan mielettömän tärkeistä asioista, hyvin pienesti ja sievästi. Hän kyllä osaa käyttää tätä asiantuntija-televisioaluetta, mutta jos me verrataan
Clintoniin, ei Clintoniin kuin Trumpiin, niin hän nostaa koko ajan käsiä tänne sivulle. Ja en saanut noita kuvakaappauksia, kun Ylen siinä telkkariohjelmassa niin kädet meni vähän päästä sinne kuvaruudun ulkopuolelle, kun on meinaa niin isoista asioista kyse. Ja tämä meidän pitää oppia. Jos sä oot jotain mieltä, niin ole sitä mieltä. Ihan niin kuin sä olisit teini lapsille, onko täällä teinien vanhempia. Niin pitää meinaa joskus sanoa aika tosissaan niitä asioita. Just silleen meidän pitää sanoa, jos me halutaan, että joku asia ymmärretään, että tämä on minun mielipide. Mutta arvatkaa, mikä onkin ollut aika usein ongelma. Miettikääpä palavereita, esityksiä, jossa teihin pitää tai on haluttu vaikuttaa. Onko se asiantuntija sanonut, että tämä on minun mielipide? Näin minä sen asian näen. Vai onko vaan raportoinut ja kertonut, miten asiat ovat? Minusta se on harmillista. Mä oon ollut aika isossa teknisessä semmoisessa organisaatiossa, jossa yksi henkilö sanoi siinä kesken valmennuksen, niin se sanoi, että voi elämän kevät. Nyt minä sen tajusin. Minä en ole tainnut olla mitään mieltä ennen kuin minä olen mennyt niihin projektipalavereihin. Hän oli projektipäällikkö. Ja iso herran johtaja oli mun vieressä ja mä kysyin, että miksi palkkasit tämän henkilön, kun sille ei mitään mielipidettä. Niin se sanoi, että sillä oli hyvä koulutus ja me uskottiin, että hänen näkemyksensä mukaisesti tämä projekti etenee aivan huikean hienosti. Ja sitten hän sanoi, että vitsi, ensi palaverissa mä todella olen jotain mieltä ja ehdotan vahvasti selkeitä suunnanmuutoksia. Eli kun sä pääset vaikuttamaan, mieti mikä on sun näkemys, mitä sä haluat, että tapahtuu, ihan niin kuin tuossa tapahtumassakin. Jonkun on muututtava. Minun pitää kertoa, mihin suuntaan mä haluaisin, että asiat siirtyisi. Mikä voisi olla ratkaisu? Ei sitä tarvitse ilkeästi sanoa, se voi sanoa ihanasti. Niin kuin esimerkiksi Trump puhuu kaikista inhottavista asioista näyttäen OK-merkkiä. Että kun pistät ristiriitaisesti, että se on ok, että kaikki meksikolaiset suljetaan jonkun muurin taakse, hymyilet vähän siihen päälle, niin mistä tiedät, mitä kuulijalle jää mieleen? Sä voit hyvin sekoittaa erittäin tärkeitä viestejä. Sä voit tehdä sen vahingossa tai tietoisesti. Mitä sanaton viestintä sitten on? Se on muun muassa sitä, missä tilassa sinä puhut. Kannattaa aina valita mahdollisimman valoisa paikka, koska silloin kuulijoiden mielikin on valoisa. Eli ihan hyvät valot täällä tällä hetkellä on. Ikkunoita voisi olla enemmän, eikä verhot saisi olla edessä, jotta me voitaisiin välillä katsoa luontoon. Sitten se on se, miten meidän kehonkieli toimii, miten me painotetaan sanoja. Se on sitä, että korostetaanko me meidän sukupuolta vai ei. Mun näkemys on, että asiantuntija, niin periaatteessa on ihan se ja sama, onko se nainen vai mies. Sen ei pitäisi olla este, eikä sen pitäisi sotkea sitä viestiä, ellei kyse ole esimerkiksi missikisoista, jossa pitää vaikuttaa. Ja sen takia estraadilla ollessa tänne tultaessa ihan alussa olisikin ihan mun mielestä järkevää olla neutraalisti antamatta mitään viestiä itsestään. Et tsekkaa nyt siinä, onko sulle uhka vai mahdollisuus. Ja sitten kun on seissut tässä hetken, niin sitten ottaa pari askelta, rentoutuu ja tuo sitä omaa persoonaa esiin, lukitsematta itseään. No, mennään siihen vielä vähän myöhemmin. Mitä se sanaton viestintä muuta on? Se on sitä, että paljonko me siitä ajasta, joka me ollaan yhdessä vuorovaikutuksessa, otetaan itse, paljonko annetaan toiselle, mikä on odotusarvo siihen. Presidenttikisassa esimerkiksi, mitä enemmän puhut toisen päälle, sitä enemmän saat sekunteja, sitä vaikuttavampi olet. Toki minun mielestä myös ärsyttävämpi, mutta se onkin jo toinen juttu. Se on sitä, miltä toinen ihminen tuntuu, kun kohdataan. Itsevarmat askeleet, ne on kaksisuuntainen juttu. Kun sinä kävelet itse varmasti, otat sitä tilaa haltuun hyvin, niin kuin tässä mainittiin edellisen puhujan esityksestä, niin silloin se vaikutus, että teidän mielessä se asia on merkittävästi suurempi. Mutta sillä on toinenkin merkitys. Niin minun kuin sinun energia pysyy paljon vahvempana. Eli minä aktivoin omaa kroppani olemaan erittäin vahva täällä näin, ja siksi minun ääneni pysyy reippaampana. Se on myös sitä, että minä voin auttaa teitä siirtymään asiasta toiseen. Minä voin kertoa jonkun jutun tässä, koska tämä on merkittävää. Sen jälkeen minä voin antaa teille niin sanotun kappalejaon, olla hiljaa.
ja siirtyä toiseen asiakokonaisuuteen. Näin se helpottaa ja selkeyttää teidänkin ajatusta. Intensiivinen katsekontakti. Tästä jo puhuinkin. Ja miksi se on niin? Se on siksi, että meillä pitää olla turvallinen olo sen toisen henkilön kanssa. Ja se luottamus pitäisi herättää. Miksi tuo rikinkukko on tuossa? Eläinmaailmassa tiedetään, että kun me halutaan vaikuttaa toiseen, niin meidän kannattaa näyttää itsemme suurena, upeana, värikkäänä. Meidän kannattaa olla sen kaltaisia, että me jätetään vaikutus. Ikinä en voi tiedä, missä ne parhaat geenit on. Ja tätä mä heittäisin teillekin. Meillä on hyvin paljon ihmisiä, jotka tykkää pukeutua mustaan, itse myös. Mutta jos sä tulet mustassa tänne pukeutumaan, niin helpommin sitä sinne taustaseinään häviää. Tämä on nyt yksi, mitä Nordic Business Forumissa oli huvittavaa, että mun näkemyksen mukaan pitäisi puhujan aina olla pukeutunut niin, että se oma ammattitaitoa tukee, että se ei estä sen huomaamista, mutta myös se, että näyttää kuulijoille, että minä arvostan teitä, olen valmistautunut tähän tilaisuuteen. Niin siellä Nordic Business Forumissa oli tänä vuonna sellainen trendi, että menen ruttuisella mustalla teepaidalla, käytetyillä tennareilla sekä semmoisista niinku ryppysillä farkuilla, semmoisilla farkuilla sinne lavalle. No mutta sitten jos on miljardit tehnyt, niin toisaalta voihan sitä silleen mennä. Tämä Walt Disney ja Pixarsin toimitusjohtaja, niin hän oli pikkusen liian lyhyet housut, kun oli pieneksi jääneet. Ja oli joku kirpputoritakki siinä hirveä, iso, ihmeellinen. Ja sitten semmoinen valkoinen paita, jossa oli semmoisia kiiltäviä koukeroita. Siis todella ihmeellinen yhdistelmä. Mut hei, miksi ei? Eli tule näkyväksi, uskalla olla siellä katsottavana, kun pääset puhumaan. Älä pyri olemaan harmaa, musta, näkymätön. Tämä olisi nyt ollut vaikka semmoinen, mitä mä olisin sanonut, että kun sä pääset tänne ja tässä on nämä oranssit kukat ja kaikki, niin oranssi olisi ollut kova juttu. Arvatkaa monta ilmettä suomalainen tekee keskimäärin helposti, kun pitää ruveta tälleen, että teepäs nyt kaverille ilmeitä, jotka tunnistetaan Ideoita? No kuule 4. Ihan on testannut. 4 tulee sujuvasti ja 3000 olisi käytössä niin, että silmällä erottaisi 10 000, jos tekee tutkimustyötä. Hirveästi on lihaksia, mutta harva jumppaa kasvolihaksia. Tehdäänkö silleen, että te olette vähän aikaa mulle hauskemman näköisiä, niin minä jatkan tätä, kun aikaa menee, niin teette semmoisen, joka tulevaisuudessa aamuin illoin mieluummin siinä työstä lähtiessä, että kotiin mennään virkeänä ja sitten töihin tultaessa, eli menee näin. Ehkä mä muuten saatan itsekin tehdä tämän nyt tässä koko ajan. Eli tarkoitus on saada kasvot mahdollisimman isoksi, nyt on sitten kuvaajalle tosi hyvää kamaa tulossa. Näin. Ja siinä kulmat ylös, älkää tiputtako leukia sijoilta. Ja sitten nenä ruttuun, pusuhuulet ja kulmat kurttuun. Joo? Ja sitä vaiheella ja sanotaan samaan aikaisesti, että XY, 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 XY. Puoli minuuttia pitäisi jaksaa, antaa mennä. Hyvä. Noin. Ja tässä harjoituksessa me kerrotaan aivoille, että nyt mä suutelen, nauran, yes. Hei, kulmat ylös, kunnolla. Hyvä. Kuulkaa, miten laimeita ootte. XY, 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 XY. Hyvä. Ja sit vähän virkistäkääs aivojanne. Hyvin tehty. Nyt jos te katsotte kaveria sillä silmällä, tsiikatkaapa. Huomaatteko, mitä tapahtuu? Simsalapim ei tarvinnutkaan nostaa kulmia, vaan heti nousivat ylöspäin. Ja silloin tulee myönteinen yläviritteinen katsekontakti, ja silloin on kiva lähteä jatkamaan sitä puhetta sen kaverin kanssa. Eli suosittelen äksyilemään aamuisin, että on kiva tavata kaveri. 3 sekuntia tutkimusten mukaan se, mikä luo sen turvallisen luottamuksen tunteen. Eli ihan rauhassa ilmeitä, sanoja, muuttaen, vaihtaen, hakekaa, rauhoittukaa, olkaa läsnä sille henkilölle, johon haluatte vaikuttaa. Yllättävän hankalaa. Hymy on se asia, mikä tekee hyvää, mutta tutkimuksilla on huolestuttavia viestejä. Ja
ton äiti Amman kuva mulla on tuossa sen takia, että mun mielestä on ihan mieletön todistus siitä, että me janotaan hyväksyntää, rakkautta, hymyä, halausta. Se, että tuhannet ihmiset jonottaa ympäri maailman tavatakseen tämän daamin, intialaisen gurun, ja haluaa häneltä sen hymyn, hyväksynnän, suudelman, mitä ikinä hän poskelle antaakaan. Tässä on mun veljenpoika Veeti, ja siis mä väitän, että hän kyllä hymyilee enemmän kuin 400 kertaa päivässä. Ja tämän vuoksi me nautitaan silloin, kun lapset ei huua ihan hirveästi, niin etenkin vauvojen läsnäolosta. Se tuottaa primitiivisesti meille niin mieletöntä hyvän olo, että suklaakaan ei siihen pärjää. Rahasta puhumattakaan. Mutta mihin se sitten katoaa? Ootteko kuulleet, että joskus koulussa joku olisi sanonut teille, että ole kiltisti? Istu nätisti. Joo. Kato, kun ennen koulua meillä on noin 400 ilmettä ja 100 jää, kun peruskoulusta päästään. Ja sitten kun osa joutuu vielä raukat parat armeijaan, niin eipä kuule montaa ole enää jäljellä. Tämä on ensimmäinen kieli, kehonkieli, mikä me... Oho, mitäs sä näytät? Mahtava, loistava. Annetapa kuule aplodit, on muuten kova juttu. Okei, mä kerron tästä esimerkin. Mä olin opiskelujen jälkeen menossa ekaan työhaastatteluun ja pääsin sitten ihan testeihin, tämmöisiin hienoihin testeihin. Ja mulla annettiin sitten palautteeksi, että mulla on liian ilmeikkäät kasvot ja en saanut työpaikkaa. Hait varmaan Suomeen töihin. Voi elämä, et ois siellä kyllä viihtynytkään. Hei, niin. Seuraava oppitunti kehonkielestä vaikuttamisesta, sanattomasta viestinnästä on 3-vuotiaalta. Etsikää käsinne, vuokratkaa itsellenne ihan miten vaan, mutta kattokaa miten selkeät on sanat, kehonkieli ja äänensävy. Ei jää epäselväksi, että haluaako kurahousut jalkaan vai karkkia. He osaa myös tämän. Turha jaaritella, kun homma on selvä. Antaa täti sitä nyt hänelle, kiitos. Me ei sitä oikein osata. Kirjoittakaapa itsellenne johonkin lappuun, vaikka kännykkään. Se on myös sallittua, koska hirveästi twiittailette. Ihana. Jee, hyvä. Seuraavaksi kun esiinnyn kävellen. Toi on hyvä. Niin tämä lause, mitä sinä teet täällä? Kun reenaat oikein kunnolla, niin positiivisella äänensävyllä nämä samat lauseet ja negatiivisella, ja painotat aina yhtä sanaa kerrallaan. Saat kokonaista 8 eri merkitystä tälle lyhyelle lauseelle. Ja minä ainakin olen opiskellut sanojen painottamista ja merkityksen muuttumista silloin, kun minä olen ollut eri kielten tunneilla. Ruotsia, englantia, saksaa, venäjää. Mutta en ikinä suomen kielessä. Ja voitte ymmärtää, miten vaikea on Päijät-Hämeessä toimia, kun on savolainen syntyperältä. Ois kantsinut vähän reenata painotuksia eri tavalla. Eli testatkaa tämä. Tämä on ihan mykistävää vaikka työkavereiden kanssa, että sä voit olla todella tyly sille henkilölle pelkästään sanomalla väärän painotuksen vähän huonolla äänensävyllä. Mitä me ei myöskään tajuta, mikä vaikuttaa yleensä eniten, on hiljaisuus. Uskallapa olla estraadilla ja puhuessasi jotain, joku hetki hiljaa. Teho on ihan huikea. Ne askelmerkit, mitkä lupasin teille estraadille tulossa ja ollessa, sisältyy oikeastaan tähän. Eli ensi kerralla, kun meet estraadille, olipa se pieni tai iso, niin katso sinne estraadille tullessa, että vitsi, mitä ihania ihmisiä tullut tänne. Voi joku! Mene mahdollisimman paraati paikalle. Asettaudu, hetki hiljaa. Sitten sano oma nimi kuuluvasti. Hei, olen Niina Sainius, esiintymisvalmentaja. Ja tänään puhutaan vaikuttamisesta. Askel, ei sitä hyppyä, ei ole jenkasta kyse. Ja sit lähde kertomaan sitä sun storia.
koska erittäin monet suomalaiset valitettavasti, kun ne ei ole kuullut tuota pientä kaavaa, tulee estradille näin. Terve, mä oon Sainiuksen Niina ja tänään puhutaan esiintymisestä. Ja puhujan tehtävä ei ole luoda stressiä, vaan rauha ja arvostus ja se, että jep, onpa sua kiva kuunnella, ihana, että olet noin selkeä. Tämä on toinen, josta ottakaa please kuva. Tämä on kotitehtävä, jos te vaan suinkin haluatte opetella vaikuttaviksi esiintyjiksi. Riittää, kun mietit siitä omasta asiastasi yhden hokeman, tiedätte putouksen, yksi helposti ymmärrettävä kahvihuoneessa suusta toiseen siirtyvä asia. Ja sille 3 argumenttia. Koska minun mielestä tänäkin päivänä teidän pitäisi pystyä sille työkaverille kertomaan siellä, kun ne kysyvät, että mitä siellä oli niitä esityksiä, niin sä pystyisit sanomaan sille, että no, kuule, kehonkieli vaikuttaa kyllä tosi paljon siihen viestintään. Ja sitten se kysyy, että ai miksi niin? No sitten sä pystyt toivottavasti muistamaan jotain juttuja, mitä mä oon täällä sulle kertonut. Ja näin se viesti ja reaktio monistuu ja kuuluu. Mietipä ennen kuin meet esiintymään, mitkä on ne sun 3 argumenttia, mikä on se hokema, millä sä voit, mitä voit vahvistaa tässä jatkossa omissa esityksissäsi. Tukimateriaalit eivät ole lukimateriaaleja. Tästä sitten tulevaisuudessa ehkä pääsen joskus kertomaan lisää. Eli kaikki se, mitä laitat näkyville, se vaan luo mahtavan lavastuksen, hienon estradin sille, että sun asiantuntijuutes kasvaa ja tulee näkyväksi. Ja firman piikki, jos saatte jännitystä, esiintymisjännitystä kokee, niin se tarkoittaa sitä, että te tarvitse lähteä alpeille laskettelemaan, aloittaa sukellusta, kun se on sama ihana jännitysmomentti, sama fysiologinen reaktio, johon jää koukkuun. Se on hyvä juttu. Sen takia minäkään en nukkunut viime yönä. Se on hyvä juttu. Tässä oli vinkkiä siitä, että 2,5 minuuttia oikeasti riittää muuttamaan teidän tunteen. Nämä aineistot on myös saatavilla. Amy Cuddy on julkaistu kirjakin häneltä. Jaha. Toimii tämä 2,5 minuutin mahtava asento erittäin hyvin. Tähän kiteyttäisin mun valmennusfilosofiaa, muistuttaisin teitä, että mikään sähköinen viesti ei vaikuta niin vahvasti toiseen ihmiseen kuin se, että sä vilpittömästi, aidosti, motivoituneena kohtaat silmästä silmään ja puhut sydämestä sydämeen. Kiitos. 1.33 taisi mennä yli.